aatteita? Shanghai. Nälkä. Kaljamaistuu. Kusihätä. Ei enää. Ei enää kusihätä. Ei enää. Äsken oli. Siellä oli Totovessat. Totovessa. Käytiin ostaa jotain kiinalaista röökiä. Oli vähän vaikeet ostaa. Niin. Niin mitä se meni? No kun ei ne oikein osannut englantia, niin käsimerkeillä mentiin ja jotain. Niin silleen mitä sä otat? Joo, röökiä saatiin. Mutta on kyllä upea kenttä. Aivan valtava. Nyt meillä on tässä vielä 12 tuntia. Mukavaa chillailuaikaa. Mennään maistaa vähän kiinalaista kaljaa. Kiinalaista ruokaa. Miira tilasi just jääteetä. Niin kerro mulle vähän siitä lämpötilasta. Tää on... Kun mä Mokkamasterista ottaisin kahvia suoraan keitettyä kahvia, niin tää on yhtä lämmin. Niin ja siis me tilattiin kaikki jääteetä. Tää on höyryy vähän. Ja se on ihan tällaista lämmintä. Tässä on tää meidän Darramätinä herkkukatu. Mitä tässä on? Nimenomaan herkkukatu. Oho, nyt läikkyy vähän Red Bullit, ei se mitään. Tässä on KFC, sit on joku, sit on joku, sit on joku ja sit on Kung Fu. Kung Fu. Ja siellä näkyy Kung Fu-ravintolan maskottina toimii kuollut legenda Bruce Lee. Eli Bruce Leelläkin oma ruokabrändi. Siellä on en mä tiedä näkyykö tässä nyt kun kävellään ohi, mutta no Bruce Lee on ainakin siinä. Ja sit tuolta saa tollasia riisikippoja, lämmitettyjä riisikippoja. Meillä on niitä 2 euron tuplajuustoja, niin näillä on noit 2 euron riisikippoja. Käydään hakemaan pari juustoa, niin nää ottaa pari riisikippoa. Sitten tässä on KFC. Perinteinen. Tietenkin Suomesta vielä toistaiseksi puuttuu. Mut sit niinku tää on kiinalaista pikaruokaa, nimenomaan tällaista. Ja täällä on sit mitä kaikkea, jotain lämmitettyä kukkakaalia. Mitä kaikkea. Varmaan aika laidasta laitaan kiinalaiset. Eiköhän täältä löydy aika paljon. Kaikki kiinalaiset aphrodisiakit löytyy pikaruokan muodossa. En mä tiedä, nää on vissiin menossa jonnekin. Missä kiinalaiset yleensä kokoontuu. Kuala Lumpurissa. Kuala Lumpur. Oot sä adellut koko ajan yksin tossa noilla 3 minuuttia? Joo. Ei kai siinä mitään. Yeah buddy. Mitä? Yeah buddy. Yeah buddy. Yeah buddy.